Hyvää huomenta, arvon herrasväki ja kaikki muut tubettajat ja podarit ja kehonrakentajat ja voimannostajat ja JNE! Vai pitäisikö se sanoa JNE? Mutta joo, mikä tää ilma on täällä? What the fuck? Miksi täällä sataa lunta? Kesän piti jo tulla. No ei oo kyllä kovin lupaavia merkkejä ihan koko aika antanut, että täällä on näin kesänsä ilma. Elämme melkein toukokuuta. Joo. Otettiin tos eilen Hybridin kanssa, Hybridiallun kanssa podcasti vanhoista kunnon old school peleistä. Harvittaa vaan, että video poikkesi juuri kun alkoi juttua, ois alkanut lentää oikein kunnolla. Allu oli niinku videolähetyksessä puhelimella ja mä olin tietokoneella. Ja Allu puhelin ylikuumeni ja siitä syystä videolähetys sitten poikkesi. Emme vetäneet lähetystä mitenkään striiminä, vaan nauhoitimme lähetyksen läppärilleni. Ja yritän saada siitä purkitettua hyvän kokonaisuuden, koska jostain syystä tällä videolla, missä puhuimme peleistä, niin trailerit ja videoklipit, joita katoimme peleistä, niin ei näkynyt normaalina, vaan pätki. Niin mä editoin siihen liitteeksi niitä traileriklippejä siihen videolle. Allu ei tainu hirveästi kerkeä pyytää mitään, että mä olisin näyttänyt jotain pelejä, että meikäläinen aika paljon höpis niinku omista. Kyllähän Allukin höpis siinä niistä peleistä aika paljonkin, mutta meikäläisen niinku semmosia favorittipelejä tultiin sitten näyttämään siinä. Et mua vähän jäi se harmittaa, että ei päässyt sitten Allun toivomia pelejä, koska se luuri ylikuumeni. Mä sanoin sitä ennen, että sanohan säkin, jos haluat jotain, niin heitetään tohon videolle, niin kyllä. Mut oli siistii. Tulemme tekemään tollaisia etäpodcasteja Allun kanssa nyt tänä korona-aikana. Ja mahdollisesti ehkä jonkun muunkin kanssa. Tiedän, vaikka sitä tulisi haastateltua eläviin legendoihin jotain. Kyllä. Yes, tämä jos jokin on äärimmäisen hyvää. Puhdistamon Natural Energy Drink. Tämä on vihreää omenaa. Ja ei ole mitään kakkaa. Ei ole makeutettu sukraloosilla tai aspartaamilla. Tämä on aidosta stevia kasvista makeutettua. Todella hyvää! Tähän on käytetty energiajuttuina kaikkea teetä ja sun muuta. Kyllä. Pinistää kummasti. Joo, tästähän tuli nyt uusia makuja. Persikka ja mikä birkonanttikanttifrantti, mikä se maku nyt olikaan. Joo. Mutta nää on ehkä paremman maku siinä, valkoiset tölkit. Vihreä omena ja sitten onko se akave vai akabi? Ja metsämarjat on hyvä. Jää. Oliko se joku muu? En muista. Mut joo.
Mikäs bugileissöni teillä on? Indicationi. Meikäläisellä hyvä. Justiin jäin tuossa bussista pois ja kävelen tämmösen suht pitkähkön matkan vielä, koska halusin eri bussilla mennä ja tämä on kivaa raitista ilmaa. Kävelen tästä duuniin. Eilen vedin aika brutaalihkon jalkatreenin kotona ja yläkroppareenin. Ja satana, kun alkaa käsi väsyy, alkaa tärisee. Vaihdetaan kättä. Joo. Mä vedin siinä sitten Miallekin. Mia sanoi, että varmaan kovin treeni salitreenien jälkeen, mitä on ikinä tehnyt hänelle. Niin, mä olin siinä treenissä jonkun verran mukana, että treenasin itsekin opastaen häntä. Ja sitten vedin sen loppujalkatreeni hänelle. Kyllä mä sanoin, että kotonakin saa ihan helvetisti aikaa. Sä pystyt antaa omillakin käsillä aika jumalattomasti vastusta. Ja tälleen näin. Toiselle. Double training. Tulemme tekemään mahdollisesti kotitreenipakettia hybridin kanssa. Ja varmasti itsekin. Katsotaan nytten kauan tämä korona kestää, mutta edelleenkin niitähän on paljon ihmisiä, jotka tykkää reenaa himassa ihan muutenkin ilman tätä koronaa. Mut joo. Et silleen. Voin sanoa, että Miakin sanoi tossa, että kyllä meni reeni niin perille, että perse on ihan helvetin kippä. Meikäläiselläkin on perse hellänä. Ei saatana. Meni reeni perille. Takareidet on jumissa ja yläkroppakin olkapäät kramppaa. Tuli tehty aikamoinen tsempulatsetti. Mites teillä muilla? Kulkeeko treenit? Kulkeeko kotona? Tykkäättekö reenata pariskunnittain? Rääkkää toista. Jne. Ja. En saanut ikinä keltään vastausta. Onko ketään teistä dietillä tai bulkilla? Meikäläinen taas eilen sai hyvin tankattua kaloreita. Yli 6000. Kyllä. Näillä mennään, näillä jatketaan. Ja uusi vaaka kotiin hommataan. Koska näyttää aivan päin persettä. Sitä mittarivaakaa on yritetty etsiä. Ja nyt hommataan sitten se Miian kaa tosta toista yhdestä kaupasta, en kerro sitä teille, kun aina kaikki mitä mä kerron, niin sitä kaikkea pitää mennä hommaan, sääkeli. Tee mulla muut. Siellä ei kerran, PCA voi siis oikein mukavaa, niin sanotusti pääsiäisen jälkeen alkavaa viikkoa. Kyllä.